In the year 1975, a massive natural disaster pushed civilization over the edge. Main continents were drowned by seas, riots, massive conflicts, and wars occurred. Heavy amounts of pollution spread around from collapsed nuclear power plants and warheads. Homo, homini, lupus. Children were born mutated or dead, taking their mothers with them. Fathers were walking alone in bitterness and sorrow, driven to cannibalism as food resources slowly ran out. Still, some individuals managed to trust one another just enough to establish groups for a better life. Toivon reittimerkit löytyy. Lisätietoja tehtävästä. Toivo tietää enemmän. Jos se löytyy. Kyllä se löytyy. Se pitelee kylttiä. Ja taas yksi autiohuoltoase. Joka paikka roina on täynnä kuiviin imetyt bensapumput. Ruosteiset ahneuden monumentit. Kuitenkin jotain, mitä mä etin. Toivon reittimerkit ja hevosen jäljet. Jotakin on vinossa. Mun luissa on semmonen kutina. Thank you.
Neiti, sulla on jotain naamassa. Se on hitto vie, just näin kultsi. Suoraan loputtomaan mereen. Niin kuin kaikki. Tuulilasia ovet luodin reikiä täynnä. Harvinainen näky. Ruosteinen arkku ilman ruumiita. Lavalla näyttäisi olevan jotakin. Lukittu. Viesti. Miksi on ylös alasin? Siinä sanotaan... Odota. Tässä. Ansaköysi. Tää tulee sattumaan. Paljon. Voisitte lentää mihin vaan. Mutta päätitte lennellä tänne. Onko se samanlaista joka paikassa? Oli mitä oli. Teillä on nyt juhlat. Mehukkaita silmäpalloja. Palleja. Jos pää on murskana tai räjäytetty haulikolla. Aivoja. Voispa katella tätä maailmaa korpin silmi. Ihmiset tuppaa ampumaan tai juoksemaan. Turha moittia. Toimiva ratkaisu, jos tahtoo sinnitellä hengissä. Tää päätti juosta. Hyvä. Helpompi jutella niille, jotka ei yritä tappaa sua.
pahvilaatikoita täynnä vaatteita. Itse rakenneltu antenni. Katto on sortunut. Pudotus on melkein 4 metriä. Ihan kuin haisis savu. Jämerän oloinen ilmanvaihtoputki. Se on täynnä romua. Älä vain ala nalkuttamaan. Tämä on ihan peruskäytäntö. Tai ehkä se on vain huono tapa, joka valtaa minut silloin, kun tahon vähän huvitella. Tapa? Niin. Toisinhan mie ansotan ihmisiä. Pätkäsen tajun kankhalle, otan niiltä vaatteet ja raahan ne tielle. Voiko se näkisit, kun et heräät? Vilkaiset ympärille ja juoksee sinne, mihin nenä näyttää niin hopusti kuin kerkii. Kuulostaa pahemmalta kuin onkaan. Ja tämä on yhtä paska päivä kuin kaikki muutkin. Tulipä jotenkin onnekas olo. Ei tässä onni ole matkassa. Se kun vain teot ja niiden seuraukset. Sinun sinnin ja päättäväisyyden tähän siinä seisot. Tämä on minun koti tämä paskalähvä. Monenlaista kulkijaa eksyy tänne pyörimään. Se oletko vähän sohasta, niin mulla menee tolokku. Mä en olisi täällä, jos olisi muita vaihtoehtoja. Sitten meitä on 2.
Oon etsimässä jotakuta. Miestä, joka matkaa yleensä hevosella. Olen mie hevosen saattanut kuullakin. Ehkä jopa nähnyt yhden. Ehkä kuukausi takaisin. En mene vannomhan. Minen näjät enää laske päiviä. Onko sulla hajua, mihin sä olis voinut mennä? Jos mie kerron, mistä siihen sen löydät, niin mie ootan kans vastapalvelusta. No? Totta se sekin tiedät, miten nämä menee. Minun isäukko tapas sanoa. Kuule siihen poikaa. Tässä maailmassa ei mikään ole ilmasta. Se siitä. Ja se tehin joku aika sitten vasiteen antenni ratiosignaalit kuuntelua varten. Mutta siitä tuli turhan pieni. Miten sä sait siihen radion virrat? Mulla oli vanhoja autonakkuja, mutta ne tyhjeni. Sitten mie löysin pienen aggregaatin. Kulunut sytytystulppa aiheutti mulle harmaheja hiuksia, mutta sen kun vaihto uuteen, niin jo alako pelittämään. Homma luisti rohki hyvin, mutta sitten loppu pensa. Elikkä nythän sä saisit järjestää itse sishän suojan numero 4. Siinäkö se? Eikäkö siellä pitäisi olla radio? Joku on kytketty radiomastoon, joka puolestaan on tunturin lailla. Sinun pitää yhdistää ne toisiinsa niin, että radio toimii. Enpä tiedä. Mitä jos sun johtolanka on vanhentunut? Se oletko panna nutukasta toisen eteen, niin hopusti sittenkin. Pitää vähän miettiä. Muuta mainittavaa. No joo. On yksi visto äijä ja maanalainen tunni, missä tehdään hämärähommia. Mikä homma vittumaisen ukon kanssa? Sen nimi on Viljo. Se asuu keltaisessa talossa pohjoispuolella. Viepä piirrehytän sulle sitä kuvan. On se aika vittumaisen näköinen. Eikö? Pitää kuitenkin vielä vähän korjata nokkaa. Mitä sen nenälle sattu? Onnettomuus. Mikä mättää? Se vohki multa evästä ennen kuin meiltä meni sukset ristiin. Mä olin säästänyt parhaat viimeiseksi. Nautaa ja possua. Kaiken se vei. Sitten mie satuin löytämään hyvän sienimetten. Paha vain, että mulla alkoi tukka tippumaan päästä, kun niitä sieniä söi. Joku paikat on helvetin radioaktiivisia. Ja sama pätee jokken. Kuulostaa siltä, että te ette tuu kovin hyvin toimeen. Tulee mä kuolettavan hyvin, vaan ei kukaan täydellinen ole. Maailman kusinen paikka. Kaikki me teemme hirveä asioita. Se on meidän todellinen luonto, yhteiskunta ja säännöt. Ne on vaan pitäneet meidät ruovussa. Ja nyt on kaikki säännöt tieshän. Kaikilla meillä on omat taakkamme. Ja se hinta meidän on maksettava siitä, että pysymme elossa. Minempiä sitä minhän. Niin, tien. Muista siepittää sitä silmällä. Äläkä anna sen hämätä. Kerro siitä tunnelista. Tällä erää se on ainut järkevä reitti joen pohjoispuolelle. Me luulen, että se on ollut jonkin sortin huoltotunneli. Se on ollut pimeänä vuosia, mutta joku aika sitten siellä syttyi valot ja ne on palanneet siitä saakka. Siinä on kaksi huoltoluukkua, yksi pohjoispuolella ja yksi tällä puolella. Minä panin lukon siihen tällä puolella olevan. Tässä on sulle avain. Sillä sinä saat lukon auki. Kiitti.
aikamoinen kylttiteline sulla tuossa pihassa. Tuossa tyvärässä on kyllä sitä jotakin. Mistä se löytyi? Otin lainhan kaverilta. Voiko kuolleelta lainata? Mitähän nää sun jutut paikkansa? Mistä sä puhut? Miehestä. Ei, kyllä minä luulen, että se oli se. Se oli kattelemassa jotakin tai jotakuta. Veturia. Ei, ihmisiä. Ihmisiä? Ei täsmää. Toivoksi se taisi ittiään kuttua. Ehkä se tosiaan oli täällä. Mistä mä löydän suojan numero 4? Se on louhittu tunturin sisään. Se olet kun seurata raitheja. Sulla on verinen vasara lattialla. Mie sain jäniksen loukkuun ja murskasin vasaralla sen naaman. Pirulaisilla oli sinniä. Melkein puri minua. Taistele tai pakene. Niin se menee. Miksi et sä käyttänyt puukkoa? Vasara tuntui jotenkin hyvältä käteen. Seuraavan kertaan. Ihmisiä on haudattu tähän. Surkeasti. Mätänevä käsissä ojottaa ulos. Metallinen luukku lukittu riippulukolla.
ulos. Sisään. Mihin liian tämä putki johtaa? Pultti ja mutteri. Tiukasti yhdessä. Savunpoistokone kiinnitetty putkeen pulteilla. Pultti ja mutteri. Tiukasti yhdessä. Tähän tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylimä... Pultti ja mutteri. Tähän tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylimääräisiä työkaluja pakissa peräkontissa. Saatanan rotta. Pölli mun työkalut. Toivon hevosen jäljet. Hei, tuo on mun työkalupakki. Mie vähän vilikasin sitä sinun vehettä. Pötökhäin piike ja kaikki. Mä rakentelin sen itse. Loksasin, että sulla on työkaluja auton perässä. Niin tuumin, että voiskohan niitä hetkeksi lainata. Näytäis korjata tätä moottorisahaa. Ja mie sanon, että päivä muuttuu heti paremmaksi. Isä ruukas sanoo, että onni tulee pienistä asioista. Mitä sä ajattelit tehdä sillä? Se kuvain sahata ympärhinsä. Oot se siellä kyllä tolisko. Tiedätkö mitään ruumiista, jotka on haudattu joen lähellä? Väkiä tuuskahteliko kerpästä kaamuksen aikaan? Kevätkö tuli ja lumi suli, niin paljastui kaikki ruumiit. Mie pidin, että parempi haudata ne pois silmistä. Seuraavan kertaan. Ei se auta mitään. Thank you.
generaattori 1. Aktiivinen. Toivottavasti nämä dokkarit selventäisi vähän, mikä tämä paikka on. Maanalaisen vesivoimalan prototyyppi hätätilanteisiin. Suunnitelmiin kuului myös rautatien rakentaminen pohjoiselle Jäämerelle, kun jäät alkoi sulamaan. Ei mitään vetureista. Peukkusääntö. Ei turvassa. Turvassa. Hätävirtakartta. Siitä näkemiin sektoreille sähköä voi ohjata.
Maitokärryt. Näyttäisi, että niillä on liikuteltu jotain muuta kuin maitotonkkia. Lepää rauhassa, Edwin. Lepää rauhassa, Juha. Ei pysty just nyt. Jaa, tämä se on vain outo tilanne. Tiedätkö, että jos olisit nukkunut yhtään pitempään, niin mä olisin joutunut perimään sulta vuokraa. Vittu loistava. Toinen sadistinen sekopää. Se on paha enhän luottaa ihmisiin, kun on kerran saanut nukkuessaan polttopullosta naaman. Somaa kuiten, ettei sulla täynnä se pullo, tai niin minä ainakin luulen. Minä en tunne sinua, ja voipi olla turha aikasta sanoa tätä. Mutta anteeksi,
että iskin sulta tajun kankaalle ja sijoin sinut penkkiin. Ja että jouduit kierimään nuo portaat alas. Niin, ehkä mä olisin voinut vaan koputtaa aika. Voinko mä saada mun kamat takaisin? Tämä voi olla pöliä vetoa, mutta kaipa mie tavallaan olen, et sulle velekaan. Mä etin yhtä ihmistä. Ketä? Miestä. Miestä? No koko miakin? Joo, mutta se on mun. Tumma tukka, ruskea nahkarotsi ja hyvä perse. Kaikki hyöt on jo viet. Meri on kalaa täynnä. Niin. Ja kuoleja ruumia. Enpä ole nähnyt sitä sorttia, harmin paikka. Mikä homma hautojen kanssa? Juha ja Edvin, net mie hautasi joku se aikaa sitten. Kuulin asenlaukauksen keskellä yötä ja menin katsomaan, mikä homma. Mie löysin net kuolleina. Ja piti, että hauttaan. Ennen kuin elukat tai joku muu syöpi rievut. Ja tuli aikeissa lähteä tankkerille. Niin oli sopinnet joku aika sitten ration välityksellä. Edvinin tyvär oli niille lippu, eli sisäänpääsy tankkerille. Ilmeisesti tankkerin porukka tarvii nuorta väkiä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Vaikea sanoa. Ehkä se on noin. Tai sitten se on vaan orjuutta ja ihmiskauppaa. Niin en rupiaisi semmoisen. Että lähdetään aavalle merelle ihmisten kanssa, joita ei edes tunneta. Vaikka ne sanovatkin, että jossain on paikka, missä asiat on paremmin. Kuulostaa liian sinisilmäiseltä. Mitä sä ajattelit, että tapahtui? Esko saa jostain vihiä, että Juha ja Edvin aikoivat lähteä sinne tankkerille. Mie luulen, että Esko oli niitä vastassa ja pilasmoiset suunnitelmat. Mie kirvasin sen maan rakkoon ja olin valmis päättämään sen surkia elämän. Vaan mitenpä mie sen toistaisi? Ja mitäpä se etes hyöväisi? Miksi ne eivät vaan voineet ottaa sitä mukaan? Joku päivä mie vielä jätän tämän sekkoilun. Mitä sille penskalle tapahtui? Minä en tiedä. Sikiö riepu, kun tämmöisessä maailmassa pitää elää. Mitä sä suunnittelet? Tuumin vain lähtiä johonkin. Johonkin, missä on vähempi levotonta. Ja mie tahtoisin vain löytää jotain. Mitä meinaat? Rauhan, rakkauden ja tavaa elämää. Sodassa. Onnea sen kanssa. Kuka on vihollinen? Homo sapiens. Jaa, ehkä se olisit voinut levätä vielä vähän. Oletko löytänyt hyviä sulhasehdokkaita? Enpä ole. Vuosi vuodelta porukkaa vain kuolee enempi. Jos ei luot hinnin säteilyn. Toivottavasti sä löydät sen rakkauden, mitä etit. Voipi olla vaikeampi homma tällä pärställä. Mie pian, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mitä sä ajattelet Eskosta? Siitä ei oikein ota selvää. Mutta joo, en tietenkään voi olla varma, mutta mie luulen, että se yritti tappaa minut. Se halusi lähteä sinne tankkerille, mutta jätkät sulki sen ulos siitä. Sitten siitä tuli helvetin pahan sisunne ja katkera hullu. Mie tiesin niitten perheen ennen katastrofia ja sottaa. Työteliästä väkiä. Mutta mie se luulee, että Esko halusi erilaista elämää. Sitä hakattiin aika paljon, kun sen niskuroitti. Mie muista yhdenkin kerran, kun sen isä piti sitä kiinni ja äiti hakkas. Aikamoista. Niin. Ajat oli erit ja kovat. Ei silloin ollut sijaa haaveilulle.
Myöhemmällä iällä sillä alkoi vintata päästä. Ehkä se piti, että elämä on epäreilua ja ajatteli, että koko maailma on sitä vastaan. Loppuviimetteeksi ei enhän pitänyt mitään minne. Minä en yhtään tiedä, missä sen porukat nyt ovat. Moro. Lappu, joka löytyi Viljon kotoa. Lappu, joka löytyi. Löysin tämän paperin yläkerrasta. Se on koodi. Oletko sinun itse selvitellä, että mikä? Onko sillä merkitystä tässä vaiheessa? Siitä minä en tiedä, mutta tämä on periaatekysymys. Siinä on avain ja valoja. Kyllä, tämän enempää minä siitä enhän puhu. Mä löysin tämän. Sole. On. Si. Kyllä, tämän enempää minä siitä enhän puhu. Moro. Saanajärvi. Ratapiha. Alli, 8.1.1949. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja.
Se on liian matala. Rankka kyyti. Kuski taisi lentää suoraan tuulilasin läpi. Verta kojen laudalla ja penkeillä. Lattialla on joku avain. Isot panssariovet numerolla 4. Tärkeän näköinen kyltti. Pääsy ilman lupaa kielletty. No, se on melko varmasti jo vanhentunut. Kaikki valot on sammuksissa. Virta puuttuu. Metalliniitti. Työkalupakissa on pora. Se ei nyt onnistu. Se on kiinnitetty niiteillä.
hätäsulkuventtiili. Et sä tuu tietämään mitään suojasta numero 4. Soleko huoltohalli? Mun pitäis päästä sinne sisään. Et panssariovet ei aukia ilman sähköä. Siellä on hätäsulkuventtiili, mutta sitä voi käyttää vain ovien sulkemiseen. Mitään muuta sisäänkäyntiä siellä ei ole. Juha ja Edvin, ne tiesi enempi, mutta ne on nyt pois. Ne ruukasi toisinaan käyttää suojaratiota, mutta sen enempää minä en tiedä. Vaan jo vain mie sulle se ovikoi anna. Toka numero on vähän suttunen. Joo, saattaapi olla kahvista tuo tahare. Vissiin se on 9. Taikka 0. Moro. Kumiletku, jossa on piuhoja.
Se on bensasäiliö. Hyvät höyryt.
Toimii, mutta se pitäisi yhdistää vielä radiomastoon. Hyväkuntoiset radiopuhelimet. Rasvaa. Öljyjä. Varaosia, jos olisi tarvetta huoltaa junaa. Aggregaatti. Se tuottaa bensan avulla sähköä. Thank you.
se pitäisi tankata eka. Se pitäisi tankata eka. Se pitäisi tankata. Se pitäisi tankata eka. Nosturin säädin. Silta on eessä. Se pitäisi tankata eka. Se pitäisi tankata eka. Se on nyt tankattu.
Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kautta. Siinä on pistoke roikalle. Rakennukseen voit sinä pistoken roikalle. Bensatankin korkki. Kulunut sytytystulppa. Koko ei täsmää. Thank you.
hammasihnan kiristin. Hei. Terve. Asutko tunturin lailla? Jo vain. Mun pitäisi päästä radiomastolle. Eipä tuo taija onnistua. Miksi? Me yritämme pysyä turvassa. Me haluamme elää rauhassa, joten me emme ota vieraita vastahan ilman hyvää syytä. Ei sulla olisi tarjota jotakin vastineeksi. Onko teillä sähköjä? Ei. Mä voin järkätä ne, jos te pääsette mut vilkaisemaan mastoa. Jaa, no miepä otan puheeksi, kun seuraavan kerran kävä sen ylöhään. Milloin se olisi? En yhtään tiedä. Sen näkee sitten. Mä etsin roikkaa. Jo vain met sulle roikan löyvämmä. Voisit sä hakea sen mulle? Miepä haen, työr hyö. Älä unohda puhua siitä meidän diilistä. En suinkaan. Hetkisen kesti, mutta tässä se nyt on. Kiitti. Me juttelimme siitä sinun tuumasta. Jospa sie keksisit sen tueksi jotain. Sitten mie voisin viiä sinut mastolle. Pikainen käynti vaan. Ei, met menemmä sitten. Aika on oikein. Onko olemassa joku tietty syy, miksi mä en pääse sisään? Et emme tunne sinua tarpeeksi, mutta ei se ole ainut syy. Teillä on säännöt. Mä tiedän, mitä se on. Meillä on muurit ympärillä yhteisössä ja lämpimät talot talvella. Onhan monilla yhteisöjen ulkopuolellakin. Mutta ennemmin tai myöhemmin, väärät ihmiset löytää ne. Ne tulee raiskatuksi ja tapetuksi. Tai viedä muuriton siunaus ja kirous. Melkein jokainen epätoivoinen haahuilija yrittää päästä sisään tavalla taikka toisella. Kun kylmä tuuli alkaa puhaltaa ja lähet tippuu,
Enempi ihmisiä yrittää löytää suojaa. Miten se teidän yhteisö hoitaa nämä tämmöiset immeiset? Vartijat yleensä käsittelee ne eri vyöhykkeillä. Toimarit, siksi me niitä kutsutaan. Jos tunnetaidot puuttuu, työ on sun. Ne pistää kaikki turhat vaeltelijat katoamaan, tavalla tai toisella. Se ei ole kovin yleistä, että ihmisiä pääsee sisään. Riippuu, mitä ne osaa tehdä. Sama kuka sä oot ollut menneessä maailmassa, jos sulla ei ole tarvittavia taitoja, pääsy kielletty. Mitä ne muut syyt on? Vuosivuojen jälkeen syrjintää valtion toimesta. Meitä tutkittiin eri rotuna. Pakotettiin puhumaan suomia. Ennen katastrofia ja sotia. Ennen niitä. Se on harmi kuulla. Nähdään. Mä tarviin osia aggregaattiin. Jeps. Juttu on niin, että minen voi vaan antaa niitä sulle. Minen paljoa taho, jos muutaman koiran ruokapurkin raskit antaa. Mie luppaan luopua kerrallaan aina yhdestä sytytystulpasta ja hihnasta. Se saat yhden varaosan per tölkki. Kuulostaa hyvältä. Sun kamojahan ne on kaikki. Seuraava. Viljo. Ootko nähnyt missään koiran ruokapurkkeja? Yhden mie löysin tuosta pihasta. Voinko mä saa sen? Jo vain. Vie pois. Kyllä on vistua. Kiitti. Moro. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Tyhjä koiran ruokapurkki.
Mä löysin sun koiran ruokapurkkeja. Hyvä. Mä tarviin osia aggregaattiin. Mitä sä olet vailla? Myöhemmin. Seuraava. Mä tarviin. Mitä sä olet? Ois tarvetta samoilla mitoilla olevalle hihnalle kuin tää. Tässä. Kiitti. Myöhemmin. Seuraava. Malli B4SED. Sytytystulpan reikä. Sytytystulppapuu. Mitä sä olet? Tulppa A8KV2S12. Tässä. Kiitti. Myöhemmin. Seuraava. Pitää säätää sitä eka.
Ei mitään. Virta puuttuu. Piilotettu huone. Lupaavaa. Mikä tuo ääni on? Se kuuluu ilmanvaihtoputkesta. Minä? Kävelemässä johonkin.
Valtuus sektori kuutoseen. Ei onnistu. Kahva puuttuu ja se on lukittu sisäpuolelta. Thank you.
Miksi minä? Isä sanoi, että jos sille tapahtuu jotakin pahaa, niin minun häätyy katsella ihmisiä, jotka tulee etelästä. Mitä ihmisiä? Minä en tiedä, niin se sanoi. Se sanoi, että tänne on tulossa ihmisiä etelästä. Ja että minä en saa luottaa kuin naisiin. Tiedätkö se minut ison laivhan? Että ne voipii sitten viiä minun kivut pois. Isä sanoi, että se laiva käyttää tosi paljon polttoainetta. Ehkä jossakin on asiat paremmin. Ja ehkä siellä olisi sairaaloitakin. Sori, mut mä en oo täällä pelastamassa sua. Tai ihme, mitä sä odotat. Mutta minä en tiedä, miten minä enhän selviyyn. Minä en tiedä, mitä minä voin enhän syyä. Ötököitä, sieniä, marjoja, kasveja, eläimiä ja mitä vaan löydät. Jatkat vaan kattelemista. Haluaisitko sä kertoa, mitä sun vanhemmille tapahtui? Minun äiti kuoli syöpään. Isä ja minä hautasimme sen pihaan. Mulla on sitä ikävä joka päivä. Mä oon pahoillani. Siitä on jo kauan. Ennen kuin äiti kuoli, se sanoi, että on pahoillaan, kun mä olen saanut tämmöisen elämän. Isä tahtoi tehdä siitä paremman. Se halusi viiä minut johonkin mukavaan paikkaan. Me ajoimme kovaa ja hopusti. Ja sitten minä kuulin laukauksen. Me törmäsimme ja minä iskeyvyin etupenkiin. Maailma pyöri ja mulla itketti. Minä näin, että isä makasi kiviikossa, kun revitty nukke. Sillä oli naama aivan veressä. Sitten minä näin, että joku tuijottaa meitä. Mulla pelotti niin paljon, että minä vaan juoksin niin kovaa kuin pääsin. Sitten minä painuin methän piiloon ja mulla vaan itketti koko ajan. Minä en pystynyt hengittämään. Mulla ei ole ikinä pelottanut niin paljon. Yksi yö menin takaisin ja näin, kun kuolema laittaneet hauthaan. Isä sanoi, että kuolema viepii meidät kaikki hauthaan, jos olet kovaa osaa elämää. Silti minä itkin paljon sen ja äitin takia. Minä söin sen lääkeen, että mulle tulisi parempi mieli, kun mä olin nähnyt, että sekin teki niin kuin äiti kuoli. Sen jälkeen se aina käyttäytyi ouvosti ja hoki anteeksi, anteeksi. Joskus minä vain makkaan maassa ja tuijotan tähtiä. Yritän ymmärtää tätä maailmaa. Monesti mä olen niin yksinäinen, että rintaan sottuu. Tämä ei vie pois sun surua, mutta mä tiedän, miltä susta tuntuu. Mun vanhemmat kuoli kans, ja mä kaipaan niitä ikuisesti. Masennus ja pimeys nakertaa meitä päivä päivältä. Sun pitää vaan taistella sitä vastaan. Huomenna on parempi. Miksi sun isä yritti viiä sua sairaalaan? Kaikkialle sattuu ja mulla on kipiä olo. Äiti sano sammaa. Miekin kuolen. Sä piirsit miehen ratsailla. Tiedätkö, missä se on? En. Et tiedä, vai et halua kertoa? En tiedä. Se tuli huoltoaseman pihaan, enkä mä olen nähnyt sitä sen jälkeen. Ehkä mä olin pettynyt, kun se olikin mies eikä nainen. Miksi sä piirsit sen? En mä tiedä. Mä vain piirrän kaikkea, mitä näen. Pärjäile.
Isä ruukas sanoa, että netti ei ole penikoille. Motin paria minun syvän laukkas 3 päivää putkeen. Puiset kainalosauvat. 2 suojapukua kaasunaamareilla. Se ei nyt onnistu.
Virta puuttuu. Ei pysty nyt. Nelosse. Viljo. Pärjäile. Thank you.
Ei se muuta mitään. Panssariovi merkinnöillä 6O1. Lerppuja. Hei, tahtoisitko sä vähän auttaa mua? Kyllä tietän. Miten niin? Mä tahan, että sä tuut sinne samaan paikkaan, mihin sä pudotit sen pyörän kellon. Isä kävi siellä myöthän, ennen kuin maailma sekos. Mitä sä haluat, että minä teen? Sun pitää vaan kääntää avainta oikealla hetkellä. Mikset sä tehä sitä itse? Koska mä oon toisaalla kääntämässä toista avainta samaan aikaan. Huokko se sitten, kun minun pitää kääntää? Mä annan sulle radiopuhelimen. Kuulostaa hauskalta. Hyvä. Seuraa mua. Oottele tässä. Mä otan yhteyttä heti, kun pystyn.
Se tosiaan on olemassa. Lukko. Okay. Yeah.
Näistä dokkareista voi olla hyötyä. Mitään ei tapahdu. Miksi? Saat aikaa 5 pitkää sekuntia. 1. Kaksi. Kolme.
4. Viis. Musiikkia korville. Veikkaan, että tulevaisuudessa nää pelittää kuin junavessa.
Näiden dokkareiden mukaan on mahdollista johtaa sähköä tunturille. Nämä paperit on paras todiste, mitä voin toimittaa. Selvä. Eiköhän mennä. Tämä on meidän mahdollisuus, jos me tosissaan tahomma sähöt. Miepiä, että ratkaisu on tässä. Enpä tiiä, se toisin on valontuojas näyttää epäilyttävältä. Mietipä nyt vähän näitä kaikkia mahdollisuuksia. Olakhan, mutta jos se tekee kannoille jotakin, niin... Tervetuloa. Portti auki!
Lepoo nyt, mies. Löitkö sä siltä tajun kankaalle ja rahasta tielle? Mie vannon oma äitini hengen kautta, että sitä minä en tehnyt. Kuhan kysyin? Sinun hyöväis liikuttaa jalakoja senempi ja suuverkkiäs vähempi. Radio ja masto toimii nyt. Se on hyvä se. No, pitää hakea pari juttua. Menen tosissaan tiiä, mitä sanoa. Minen uskonut, että ikään näkisin tätä päivää. Mä olen liian rätti juoksemaan turhan tähän, mutta pakko kai sanoa käydä mutkin katsomassa. Mä olen sanani mittainen mies. Tässä on ohjeet. Se voipi olla vähän äkäinen. Ehkä parempi, jos et sano sille, että mie kerroin, mistä sen löytää. Verinen tukki. Aggregaatti. Pakoputkeen on kiinnitetty kumiletku. Metallinen luukku lukittu riippulukolla. Ihmisten nahkariekaleita ja vaatteita. Toivo, ethän sä voi tällä tavalla piiloutua. Painu vittu ja auta mua. Jalkaa sattuu, niin mä oon perkeleesti. Mitä tapahtui? No mä olin tutkiskelemassa yhtä kylttitelinettä. Multa lyötiin taju kankaalle ja sit mä heräsin täältä. Voi vittula väki. Mä luulen, että haavassa on matoja, jotain liikkuu siellä. Sattuu niin saatanasti.
Mä kattelen jotain kipuun. Heikotta. Väsyttääkin niin hemmetisti. Pirveten pillereitä. Näillä rupeaa jalka liikkumaan. Koita katella kainalosauva tai jotain. Koitan. Löysin sen veturin. Sä oot erehtynyt. Siellä se oli. Ainut, että sen katto on vähän vaurioitunut. Ei sillä väliä. Me lähettää porukkaa auttamaan. Hyvä homma. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi huhuja. En tiedä. Tästä pitäisi ilmoittaa nyt kommuuniin. Auton lälläri ei riitä. Mutta mä tiedän, mistä se onnistuu. Laitetaan sut kuntoon. Hei, ennen kuin meet, voit sä antaa mulle aseen. Mut kyllä sä tiedät. Mä en ikinä luovu mun aseesta tai veitsestä. Mut jos me ajatellaan tätä tilannetta. Nähä. Kattelen jotain kipuun. Kainalosauvat löyty. Nähä. Mä kattelen jotain kipuun. Nähä. Mun työkalupakki. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja.
Pärjäile. Moro. Kaksi aamusta jäljellä. Pahvilaatikoita täynnä vaan. Hitto, se tykkää koira. Siellä on suojapuku ja nasse. Thank you.
rankka kyyti. Isä sanoi, että nuilla saapi kivut pois. Pitää koittaa jotain muuta. Mä löysin heroiininappeja. Nyt ei oo parempaakaan. Voi helvetti. Hilataan sut ylös ja menoks. No. Mietin vaan, että mitä täällä on tapahtunut. Ilmeisesti Esko ampui autoa kohti ja myöhemmin Viljo-niminen jätkä hautas ne. Onks ne kuollut? Ystävänä, se päätti haudata ne elävinä. Nämä mömmöt alkaa jo tosissaan potkia. Murhen näytelmä muiden joukossa. Niin. Lähetään. Kuulokkeet. Mikä toi huone on? Se on varasto. Vilkasetko, olisiko siellä kuulokkeita? Oot sä kunnossa? Kuin vanhentunut heroiini. Kuulokkeet. Kuulokkeet.
Mitä vittua sä touhuat? Mä löysin sut ja veturin. Siitä pitää ilmoittaa keskukseen. Mitä sä kuvittelit? Että me jotenkin pystyttäis ajamaan se täältä pois? Ne sano, että sä tietäsit enempi siitä. Vai niin ne sano? Ei ne meitä sinne takaisin taho. Meistä tuli ongelmia, ja tää on vaan niitten sairas tapa päästä meistä eroon. Jos mä saan hoidettua tän, ne harkitsee uudelleen. Paskat ne mitään harkihee. Tuskin ne ees usko, että koko vehettä on olemassa. Toimarit ei päästäs meitä sisään, jos me palattas. Ja vaikka sä onnistuisit toimittamaan veturin jotenkin, ne nappais sen kun tikkari lapselta ja potkissut pihalle. Se vittu loppu nyt. Jos saatat yhteyttä niihin, ne lähettää veturin kuljettajat ja toimarit niitten matkassa. Ne tappaa meidät molemmat ja vie veturin pois. Ne tietää, että sä kuuluit kannibaalien ryhmään. Ja sä sanoit niille, että se on totta. Ne oli kuullut jotain. Pistivät kertomaan. Oisit jättänyt tulematta. Miksi sä jätit reittimerkit? Vanhasta tottumuksesta. Se on nyt täällä. Mä lähden nyt. Minne? Tankerille. Sulla ei oo ees sitä penskaa mukana. Mitä penskaa? Ne kertonut sulle. Et sä pääse sinne ilman sitä lasta. Ne heittää sut takaisin mereen. Sä tiedä mitään tästä. Vitun tyhmä akka. Pidä pää kiinni. Toivo, anna mun mennä. Mä annan sun mennä. Tuskinpa. Mut potkittiin kommunista sun takia. Mä menetin jalan kannibaalille. Ja koska sä oot vittu kannibaali, mä kadun sitä päivää, kun mä otin sut kommuuniin. Sä olit mulle vain pelkkä elävä seksinukke.
Mene ohjaushuoneeseen. Mene katsomaan ohjauspaneelia. Paina nappia 4O1. Men numeron näppiksen huoneeseen. Kato näppäimistöä. Yhdistä ysin piuhat. Yhdistä 11 sen piuhat. Yhdistä 4 piuhat. Yhdistä 3 piuhat. Yhdistä 5 piuhat. Yhdistä 2 piuhat. Yhdistä 10 piuhat. Toi vetäväs meillä kylässä muutaman kerran. Se jutusteli tankkereista isän ja Juhan kanssa. Ne on olleet kavereita kauan. Olisin häätynyt puhua siitä jo aikaisemmin. Ei se mitään. Mikä homma Nuken kanssa? Isä ruukas kantaa sitä ympärhinsä. Niin minä ajattelen, että se tykkäisi siitä. Olen varmaan valmis lähtemään. Odotellaan vielä kevääseen. Louna hymyili, mutta sen silmissä oli sekoitus surua ja tuskaa. Tiesin, ettei se tulisi kestämään kovin pitkään. Hiljalleen toivo avun ja hoidon saannista murenivat kehon myötä. Asiaa helpotti vaan se, että hän pääsee äitinsä viereen.